peliä, mutta viivalla pakille tulee jälleen ongelmia. Nyt lähtee Laine, tulee syöksyllä aina maalille saakka ja rangaistus Santeri Heiskaselle. Siinä Rankkarin pistää tästä Rantala. Oho. Jotenkin tuntuu aika erikoiselta ratkaisulta, mutta nyt nähdään Rankkarikin. 39-17, kädet ristiin pään yläpuolella ja se on rangaistuslaukkaus. Mutta siinä tämähän lähti jälleen kerran pakin huonosta pelaamisesta Bluesilla viivalla. Kyllä. Ja Laine on näissä ryntäilyissä loistava. Sieltä tulee keppiä ja no tulkittiinko tämä sitten jonkinmoisen maalivahdin mailan heittämiseksi tai ties miksikä, mutta se on joka tapauksessa tuomittu tässä 39-17 ja Laineelta loistava röyhkeä nousuluku. Kyllä, ja Laineen jaloilla niin toi on mahdollista, eli polkee tuosta parin metrin takaa ajoasemasta niin pakista ohitte ja sillä jalat liikkuu kyllä. Ja ottelun kannalta erittäin tärkeäseen paikkaan tulee nyt Tapparalle Rankkari ja heidän loppuhetkille. Asialla Sami Venäläinen, joka runkosarjassa teki 14 maalia ja ratkaisi muuten yhden Blues-pelin, joka päättyi 0-0 juuri rankkareilla. Mitä hän tekee nyt? Brückler torjuu aika helpolla. Kyllä joo, että pelas mailalla näköjään niin vaan kiekkoa pois ja tiesi, että tuolta on pakko tulla keskelle. Mutta tässä Urama pelasi varmasti sitä psykologista peliä. Hän tiesi, että Venäläinen on kerran ratkaissut Brückleria vastaan pelin ja sitä kautta yritti saada nyt ratkaisua. Kyllä, mutta nyt jotenkin näyttäisi venäläiseltä sillä että on vauhti ja kaikki, niin ei riitä kyllä viemään Brückleria niin paljon sivuun tosta, että olisi päässyt vielä kämmeneltä tonne pistää niinku maalia. Että jotenkin jännittyneen näköinen oli toi koko